Hyvää palmusunnuntaita, rakkaat ystävät, sekä täällä kirkon suojassa että siellä netin äärellä. Laskeskelin, että aika hyvin on Juha arvioinut näitä tämän messun laulun sanoja, mutta jos sinulta puuttuu, niitä on ollut siellä ovilla ja nyt niitä olisi tuolla ja sitten niitä olisi tuolla molemmilla puolilla. Varmaan vielä, ja mullakin on täällä vielä yhdet sanat. Jos sinulla on läheinen kaveri, jonka kanssa voit samasta laulaa, niin sitten käytän niin, mutta laskujeni mukaan teit ei kyllä ole enempää kuin niitä sanoja alun perin on ollut. Tuossa on vielä yhdet sanat. Meillä on täällä tänään ihanat muusikot, jotka meitä laulattavat Case for You. Ja tiedän, että täällä on varmaan Case for You -fanejakin mukana. He on semmoinen bändi, että heidän perässään kannattaa vähän liikkuakin, että saa heistä nauttia. Täällä on Sädesuutari täältä minusta päin ja Pekka Haaja ja Teemu Tanskanen ja Hanna-Kaisa Tanskanen. Ja biisejä ovat Hanna-Kaisa ja Pekka tehneet, ja oliko siellä Nikin Tommilta myös yksi laulu. Ja niissä sanoissa on tosiaan nyt näitä lauluja niin, että mekin voidaan niitä täällä yhdessä laulaa mukana. Jotain on esitettävänä, mutta sitten me nautitaan ja kuunnellaan. Huomaamme kyllä sen kohdan. Ja Anne Siltanen lukee tänään Raamatun tekstit ja Juha Vainio jakaa kanssani ehtoollista. Ja sitten tuolla on vielä paistamassa, en tiedä leijuuks toi ihana tuoksu tänne, mutta kun me tuolla liikuin, niin minun nenään se jo tuli, niin Kaivolan Jaana on Annen kanssa siellä tehneet herkkuja meille, joista saamme nauttia sitten messun päätteeksi. Lähetyksen hyväksi ovat nämä naiset ahkeroimassa. Ja Tanska Juha on suntiona ja myös ton tekniikan äärellä, ja minä olen Tanskan Minna. Ja sitten kuulkaas, katsotte tuonne alttarille, niin näette aivan ihanan virpomiskimpun Aaltosen Sinikka, ystävä Kimolasta. Eilen näki, kun minä laittelin vähän Facebook-viestintää, että onpas mulla huonosti nyt noita pajunkissoja tähtäimessä, että mistä niitä oikein mahdan löytääkään, niin hän oli askarellut meille kirkkoon ihanat oksat ja myös virpoi minut lorulla, joka on minulle uusi, mutta nyt minä virvon teidät sillä. Alan virpoa vitsalla, painella pajun vesalla, uuden vuoden uutisiksi, vanhan vuoden vastuksista. Mie virvon vitsalla hyvällä, pajun varvulla parhaalla. En mie siulta palkkaa vaadi, enkä velkakirjaa laadi. Luoja sinnuu, siunatkoon. Ja näin siunatkoon Jumala meille tämän messun myös. Iloksi ja voimaksi ja lohduksi. Hän näkee, mitä kukin meistä tarvitsee tänään. Ensimmäinen laulumme on Tänään taivaassa. Sinun elämän syvyydet on tässä. Ne kuvina mielessäsi käy. Monta risteystä sun elämässä. Vaikka mitä ei silmistäsi näy. Tänään taivaassa kiitosta Isän Jumala, kutsuu Jeesuksen sovitusristi, meitä pyytään vapahtajan. Sinä sellaisena saat tulla,
sellaisenansa tulla. Kaikki kuormasi jättässä saat, sillä turhaan ei Messias kuullut. Ristillä kulkataan. Tule Herrani, Pyhä Henki, nyt Jeesusta kirkastamaan, että minun lauluni tämä saisi ylistää sua aina. Tänään taivassa enkeli kuuru laulaa kiitosta Isän Jumalan, kutsuu Jeesuksen sovitusristi. Sillä turhaan ei Messias kuullut, ristillä kolkataan. Olemme tulleet koolle Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Herra olkoon teidän kanssanne. Ja myös sinun henkesi kanssa. Saamme tunnustaa sen, että tarvitsemme ristin sovitusta, tarvitsemme armoa ja anteeksiantamusta, ihan jokainen. Joku päivä tuntuu, että tämä meni hyvin. Tarviiko tänään mitä anteeksi pyytääkään? Ehkä sulla voi olla niin, mulla ei. Viimeistään iltarukouksessa kyllä huomaan, että Jotakin tänäänkin on anteeksi pyydettävää. Jumala näkee kaiken, mikä meitä tänään kaduttaa, mikä mieltämme painaa. Lauletaan tuo ihana laulu, Valaise tie, ja pidetään sen perään pieni hiljainen synnin tunnustusrukous. Syyllinen ja syntinen minä, ansaitsen kaiken tuomion. Olen lähtenyt, kaipaan takaisin sun luo. Sinä kuljit edeltä Golgatan tien, ristisi kannoit vuoksi syntini. Poikasi annoit, että mulla on elämä. Valo syttyy edessä pimeyden, sinun tähtesi loistaa taivaalla. Valaiset tie, jotta tahdot minun kulkevan. Ota Jeesus koko sydämeen, tule ja jää luokseni. Sua seurata tahdon enemmän kuin mitään muuta. Ristillä kuolit mun tähteni, henkesi annoit puolestani. Kuoleman voitit minut omaksesi lunasti. Sinun nimessäsi, Jeesus, anteeksi saan, voin luottaa tähän sanomaan. Sinä pelastaja, kaiken sovitit. Valo syttyy edessä pimeyden, sinun tähtesi loistaa taivaalla. Valaiset tie, jotta tahdot minun kulkevan. Ota Jeesus koko sydämeen, tule ja jää luokseni. Sua seurata tahdon enemmän kuin mitään muuta. Tänään kuljen eteenpäin, en katso enää taakseni. Voin luottaa täysin sinun armoosi. Jos mun jalkani harhaan vie, pyydän Herran näytä mulle oikea tie. Pidä minut aina kiinni sinussa. Valo syttyy edessä pimeyden.
siivun tähtesi loistaa taivaalla. Valaiset tie, jotta tahdot minun kulkevan. Ota Jeesus koko sydämein, tule ja jää luokseni. Sua seurata tahdon enemmän kuin mitään muuta. Valo syttyy edessä pimeyden, sinun tähtesi loistaa taivaalla. Valaiset tie, jotta tahdot minun kulkevan. Ota Jeesus koko sydämein, tule ja jää luokseni. Sua seurata tahdon enemmän kuin mitään muuta. Näin sanoo Herra, älä pelkää. Minä olen lunastanut sinut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhan liittoni horju. Amen. Lauletaan älä pelkää. Sinut lunastanut.
rukoillaan päivän rukous. Jeesus Kristus, Herramme, riemuhuudot ympäröivät sinut, kun ratsastit Jerusalemiin. Mutta nyt alkaa jo hämärtää. Tiedämme, että pian olet yksin. Sinä olet matkalla kohti pilkkaa ja häpeää. Olet matkalla kohti pimeyden ja rakkauden ristiä, jolla annoit elämäsi toisten puolesta. Herra, vahvista meitä kantamaan omaa kärsimystämme. Auta huomaamaan toisten tuska, kun kohtaamme sen. Anna meille herkät korvat, jotta osaisimme kuunnella kivun ja tuskan kieltä. Opeta meitä luottamaan siihen, että kärsimyksessäkin sinä olet lähellä. Anna meille ylösnousemuksen valoisa toivo, kun joudumme ahdinkoon ja umpikujaan. Jeesus Kristus, armahda, sinä joka Isän ja Pyhän Hengen kanssa elät ikuisesti. Aamen. Teksti on Sakarian kirjasta 9. luvusta jakeet 9 ja 10. Iloitse tytär Sion, riemuitse tytär Jerusalem, katso, kuninkaasi tulee. Vanhurskas ja voittoisa hän on nöyrä, hän ratsastaa aasilla. Aasi on hänen kuninkaallinen ratsunsa. Hän tuhoaa sotavaunut Efraimista ja hevoset Jerusalemista. Sotajouset hän lyö rikki. Hän julistaa kansoille rauhaa, hänen valtansa ulottuu merestä mereen, Eufratista maan ääriin asti. Ja seuraavaan tekstiin meidät johdattaa Case for You ja heidän laulunsa Hän kipusi kantaa. Kasvoi Herran edessä, vähäisenä versona, ei vartta kauneutta kunniaa. Hyljeksitty, torjuttu, halveksittu, pilkattu, mies kipujen sairauden, ja kuitenkin hän kantoi kipumme, otti taakakseen sairautemme. Hänen haavoissaan meillä on rauha ikuinen, hänen armostaan elässämme iankaikkisuuden. Harhailimme eksyksiin, omat polut valittiin, syytön suostui viinaan ihmisten. Herra näki hyväksi, että hänet ruhjottiin, kärsi puolestamme kuoleman, ja kuitenkin kantoi kipumme, otti taakakseen sairautemme. Hänen haavoissaan meillä on rauha ikuinen, hänen armostaan elässämme iankaikkisuuden. Meille annettiin, ja kuitenkin Herran tahto täytettiin, hänen haavoittamme.
Jeesuksessaan meillä on rauha ikuinen. Uuden testamentin teksti on hebrealaiskirjeen 7. luvusta, jakeet 24 ja 27. Mutta Jeesus pysyy ikuisesti, hänen pappeutensa on muuttumaton. Siksi hän pystyy nyt ja aina pelastamaan ne, jotka hänen välityksellään lähestyvät Jumalaa. Hän elää iäti rukoillakseen heidän puolestaan. Juuri tällaisen ylipapin me tarvitsimme. Hän on pyhä, viaton ja tahraton, hänet on erotettu syntisistä ja korotettu taivaita korkeammalle. Toisin kuin muiden ylipappien, hänen ei tarvitse päivittäin uhrata ensin omien syntiensä ja sitten kansan syntien sovittamiseksi. Hän on antanut kertakaikkisen uhrin uhratessaan itsensä. Ja sitten on Case for Youn vuoro ja he laulavat päivän biisin Mihin sä meet. Mitä sä teet? Mihin sä meet? Miksi et tahdo minuun tutustua? Mitä sä teet? Mihin sä meet? Anna sydämesi avautua. Olen sinut luonut ja tehnyt susta ainutlaatuisen ja tahdon antaa armoni päivittäin. Olen sinut luonut ja sisimpääsi istuttanut kaipuun minun isän Jeesukseen. Mitä sä teet? Mihin sä meet? Sanoit, että uskot Jeesukseen. Mitä sä teet? Mihin sä meet? Mitä kerrot elämälläsi? Annoin sulle vapaan tahdon siksi, että itse voisit päättää. Mihin sä meet? Anna minun sua ohjata. Mitä sä teet? Mihin sä meet? Minä voin sut täysin korjata. Olen sinut luonut ja sinut susta ainutlaatuisen ja tahdon antaa armoni päivittäin. Olen sinut luonut ja sisimpääsi istuttanut kaipuun. Mitä sä teet? Mihin sä meet? Miks et tahdo minuun tutustua? Mitä sä teet? Mihin sä meet? Mulla oli täällä yllätys täällä saarnatuolissa. Susanna ja Juha ovat laittaneet täällä jo näitä asetelmia valmiiksi. Tuolla on hautaluola koverrettu tuonne saarnastuolin alle ja Kolkatan varjokin tuolla jo väijyy. Mutta tänne oli lennähtänytkin enkeli. En kerro kellekään, tulet sitten viikon päästä. Nouskaamme nyt kuulemaan tämän pyhän evankeliumia Matteuksen evankeliumin luvusta 21. Jeesus meni temppeliin ja ajoi kaikki myyjät ja ostajat sieltä ulos. Hän kaatoi rahanvaihtajien pöydät ja kyyhkysen myyjien jakkarat ja sanoi heille: on kirjoitettu,
Minun huoneeni on oleva rukouksen huone, mutta te teette siitä rosvojen luolan. Jeesuksen luo temppeliin tuli sokeita ja rampoja, ja hän paransi heidät. Mutta kun ylipapit ja lainopettajat näkivät, mitä kaikkea hämmästyttävää hän teki, ja kuulivat lasten huutavan temppelissä, Hoosianna, Daavidin poika, he suuttuivat ja sanoivat hänelle, kuuletko mitä nuo huutavat? Kuulen, vastasi Jeesus, ettekö ole koskaan lukeneet tätä sanaa? Lasten ja imeväisten suusta sinä olet hankkinut kiitoksesi. Hän jätti heidät siihen, meni kaupungin ulkopuolelle Betaniaan ja oli siellä yötä. Kun Jeesus varhain aamulla oli palaamassa kaupunkiin, hänen tuli nälkä. Hän näki tien vierellä viikunapuun ja meni tutkimaan sitä, mutta ei löytänyt siitä muuta kuin lehtiä. Silloin hän sanoi puulle, ikinä et enää tee hedelmää. Siinä samassa viikunapuu kuivettui. Kun opetuslapset sen näkivät, he hämmästyivät ja sanoivat, kuinka tuo puu noin äkkiä kuivettui. Jeesus vastasi, totisesti, jos teillä olisi uskoa, ettekä epäilisi, te ette ainoastaan tekisi tätä viikunapuulle, vaan te voisitte sanoa tälle vuorellekin, nouse paikaltasi ja paiskaudu mereen, ja niin tapahtuisi. Mitä tahansa te uskossa rukoillen pyydätte, sen te saatte. Anne luki meille Sakarjan kirjasta profetiaa kuninkaasta, joka ratsastaa vaatimattomasti aasilla Jerusalemiin. Hän julistaisi kansoille rauhaa ja samalla tuhoaa ja lyö rikki sotavaunut ja aseet. No Jeesus on juuri hiljattain ratsastanut aasilla Jerusalemiin. Se toteutui. Mutta hän ei kohdistakaan tuhoaan sodan välineisiin. Hän riehaantuu temppelissä, Jumalan huoneessa, ja alkoi ajaa myyjiä ja ostajia ulos, ja laittoi kalusteet nurin. Se kuulostaa vähän nurjalta ja hurjalta. Jeesuksen luota oli totuttu jo hakea apua. Hän oli ihana, turvallinen, suojaisa. Ja nyt hän toimii tuolla lailla kuin malttinsa menettänyt äksypää. Huomasitteko, ketkä eivät hätkähtäneet? Ne, jotka tarvitsivat apua. He tulivat, sokeat, rammat. He eivät pelänneet. He tiesivät, että Jeesuksessa on heidän toivonsa. Ja lapset. Lapset jatkoivat samaa ylistystä kuin oli vähän aiemmin kuultu tiellä Jerusalemiin. Hoosianna, Daavidin poika. Mutta olipa se melkoinen päivä niille ylipapillisten sukujen edustajille ja lainoppineille. Eniten heitä raivostutti tuo lasten huuto. Kuuletko, mitä nuo huutavat? He tivasivat Jeesukselta. Joo, kuulen. Ja tottahan huutavat. Jeesus lainasi kuningas Daavidin psalmia, psalmia 8. Herra meidän Jumalamme, kuinka suuri onkaan sinun nimesi maan päällä, se julistaa sinun taivaallista kirkkauttasi. Lasten ja imeväisten huudot todistavat sinun voimastasi. Ne ovat kilpenä jumalattomia vastaan, ne vaientavat vihamiehen ja kostoa janoavan. Jeesus pottuili niille kirjanoppineille. Ettekö ole koskaan lukeneet tätä sanaa? Totta kai olivat. Ja sen sanan paikan hän nyt heille heitti vastaukseksi. Lapset ja imeväiset todistavat Jumalan voimasta. Ja kun kirjanoppineet eivät tunnista Messiasta pelastajaa, niin oppimattomat lapset tunnistavat. Jeesus on tuo daavidilainen kuningas, se odotettu.
Mutta ei. Vielä ei ollut aika tuhota sotavaunuja, ei aseita. Hän on hoitamassa kuntoon ihmisen ja Jumalan välirikkoa. Tuo rauhan aika tulee vielä, mutta tässä se ei ole, eikä meilläkään tänään. Jeesus oli erilainen kuin odotettiin. Hän päätyy uhriksi ristinpuulle. Tähän olivat kyllä opettaneet ja valmistaneet ne uhrikäytännöt, joista tässä puhuttiin tässä evankeliumissa, kun siellä niitä myytiin, niitä kyyhkyjä, ja hoidettiin sitä taloutta niin, että se uhraaminen saattoi tapahtua. Siihen oli ohjeet ja säädökset, ja sillä oli oma arvonsa. Mutta nyt se oli tulossa päätökseen. Enää ei tarvittaisi kyyhkysiä puhdistusuhreiksi. Ei tarvitse uhrata täydellistä karitsaa temppelissä. Vanha liitto on natisemassa liitoksistaan. Uhrikäytäntö, joka oli tuttua näille ihmisille, jotka nyt hermostuivat Jeesukseen, se oli tuttu ja rakas. He tiesivät, mitä tehdä ja mitä odottaa ja miten juhlat ja Jumalan palvelukset sujuisivat. Jeesus ravisti sitä kaikkea. Oli jo tullut selväksi, että ei tämä mene kauniisti tämä asia. Eivät ne johtomiehet tulisi taipumaan siihen, mitä tulossa on. Pelastaja ei palauta sitä kuningas Daavidin ajan ulkoista loistoa, jota he odottivat myöskin. Hän antaa itsensä kertakaikkiseksi uhriksi, ja samalla tuo kaikki symbolinen uhrikäytäntö päättyy. Yhteen törmäys oli vääjäämätön. Ehkä se turhautti Jeesustakin. Ehkä hän ajatteli, että olisihan se nyt ollut hyvä, että edes ne, jotka tunsivat profetiat ja ennustukset, Jumalan sanan, edes he olisivat olleet nyt hereillä ja tajunneet, että nyt se aika on tullut. Nyt pelastaja on tullut. Mutta ei. Mutta onneksi sentään lapset julistivat siellä temppelissä totuutta. No sitten me mennään seuraavaan päivään tuosta temppelipäivästä, ja Jeesus kiukustui viikunapuulle. Aivan kuin olisi jäänyt pinna kireälle. Ja siihen vielä tulevat sitten ne hänen oppilaansa, nuo kovapäiset jurrikat, joiden häälyvää uskoa sai olla loppuun asti tsemppaamassa. Ja kenties Jeesus näki senkin. He hylkäävät minut, jokainen. Tarvittaisiin ihmettä, ettei heistä tule kuivia puita, sellaisia, jotka eivät pysty kantamaan hedelmää. Mahtoiko Jeesus joskus yksin parahtaa? Isä, ihan totta. Näidenkö varaan tämä uuden liiton mahdollisuus nyt jää? Tämäkö porukka sitten muka vie uuden elämän sanomaa eteenpäin? Hebrealaiskirjeestä kuulimme, kuinka Jeesus pystyy nyt ja aina pelastamaan ne, jotka hänen välityksellään lähestyvät Jumalaa. Jeesuksen seuraajien usko ja rukous on edelleen epätäydellistä, vaatimatonta. Vuoret eivät siirry, mutta sen varaan pelastus eikä evankeliumin leviäminen tokikaan jäänyt. Kuulimme, että Jeesus elää iäten rukoillakseen heidän puolestaan. Jeesuksen rukouskin on täydellistä. Hän hoitaa senkin. Me saamme rukoillen tarttua tähän kaikkeen päivittäin
siihen toivoon, jonka Jeesus toi meillekin. Hänestä tuli kertakaikkinen uhri ja ihmeitä tapahtui. Tapahtui se ylösnousemuksen ihme, jota tuo enkeli odottaa pääsevänsä kertomaan. Ja tapahtui se ihme, että Jeesuksen pelastavan rakkauden voima täytti ne uskossaan heikot oppilaat. Joo, he hylkäsivät Jeesuksen, mutta ei se siihen jäänyt. He saivat armon, he saivat uuden mahdollisuuden ja valtavan tehtävän. Ilo Jumalan kaiken voittavasta rakkaudesta alkoi levitä. Tunnetko elämässäsi sen rakkauden voiman? Meitä vahvistakoon tänään myös tuo Sakarian profetian lupaus, että vielä toteutuu myös se rauhan julistus ja sodan melske loppuu, sillä se meitä monia nyt koettelee, nuo päivittäiset uutiset. Siihen saakka, kunnes todellinen rauha koittaa ja Jeesus saa vallan täällä maailmassa, siihen saakka on tehtävämme olla Jeesuksen oppilaina välittämässä sovintoa, rauhaa, rakkautta ja armoa. Se vaatii ehkä sitäkin, että annamme Jeesuksen välillä vähän riehaantua siellä sydämemme temppeleissä ja huiskia ja puhdistaa. Siellä voi olla jotakin, mitä pitää laittaakin nurin. Jotain sellaista vanhaa, mitä pitää kaataa. Sellaista, joka tukkii sen elämän virran, jonka Jeesus haluaa meidän lävitsemme virtaavan. Se virta antaa tänäänkin elämää. Se antaa syvää iloa kaiken hämmennyksenkin keskelle. Se virta tuo päivittäin mukanaan toivon valon. Ja silloin synkkeinevien näkymien keskelläkin vahvistuu luottamus Jumalan mahdollisuuksiin, niihin maailman umpikujiin ja oman elämämme ahdinkoihin. Rukoilkaamme. Jeesus, sinä näet millaisiin kysymyksiin ja taisteluihin me tarvitsemme apuasi ja voimaasi omissa sydämissämme. Kiitos, että rukoilet puolestamme, etkä koskaan jätä meitä yksin kamppailemaan. Vahvista läsnäolosi voima ja anna meidän heijastaa armosi valoa. Amen. Noskaamme nyt tunnustamaan yhdessä kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Nyt kohta laulamme laulua Jumala on uskollinen, tai ainakin Case for You laulaa ja soittaa. Ja tämän aikana ollaan esirukouksessa.
Eli samalla voit myös käydä tuolla noilla rukouskivipöydillä. Siellä on semmoiset kaksi pöytää tuossa, kun on noin lasten piirustuspöydät tuossa keskikäytävällä, niin molempien piirustuspöytien vieressä on pöydät, johon on kattanut semmoisia erivärisiä kiviä, jotka kantavat erilaisia rukouksen teemoja. Ja sitten siellä on myös tuommoisia läpinäkyviä kiviä, jos tuntuu, että niistä aiheista ei mikään tänään osu sinun sydämellesi, niin ota se läpinäkyvä kivi ja sitten laita kivi tuohon keskellä olevaan maljaan. Siellä on vähän vettä, olkoon se sitä elämän virran ja Jeesuksen lähteen veden symboliikkaa. Ja sinne voit laittaa sitten sen oman rukouksesi sisältävän kiven. Lopuksi ne tuodaan tuonne alttarille ja rukoillaan näiden yhteisten rukousten puolesta, joita ne kivet kantavat. Ja tuolla puolella, tuolla järven puolella on myös sitten semmoinen kori, missä on lappuja, jos haluat esirukouksen kirjoittaa lapulle ja sen puolesta rukoiltavan tänään, niin voit sen tehdä ja jättää siihen vieressä olevaan koriin sitten sen lapun. Tällaiset rukousaskeleet nyt voivat meitä sitten tässä kohtaa vähän liikuttaa, jos siltä tuntuu. Ja sitten laulu. Jumala on uskollinen. Thank you.
tuntee mun sydämeni, näkee kaipuuni, vaikka sen peittäisin. Sinua Jeesus tahto yhä rakastaa, tahto elämäsi kokonaan, tahto antaa sulle rauhansa, tulevaisuuden ja toivonsa. Jumala on armollinen, syntimme pesty on. Saan hänen rakkaudestaan kulkea päivittäin hänen askelissaan. Esirukouksen alussa rukoilemme elämän kaarirukoukset kastettujen ja tällä viikolla siunattujen seurakuntalaisten ja heidän omaistensa puolesta. Pyhä Isä, me kiitämme kasteen lahjasta ja uuden elämän ihmeestä. Siunaa Jasperi, Uolevi, Juhani, Väinö, Falkia ja Saimi Saara Inkeri Järvistä, jotka kasteessa on otettu Kristuksen opetuslapsiksi ja seurakunnan yhteyteen. Auta vanhempia, kummeja, isovanhempia, kaikkia heidän läheisiään rakastamaan ja luomaan turvallisuutta niin, että on helppo oppia luottamaan myös sinun rakkauteesi. Auta meitä palvelemaan sinua kaikkein pienimmissä. Pyhä Isä, sinä annat elämän ja asetat päivillemme määrän. Olet kutsunut keskuudestamme pois seuraavat seurakuntalaiset. Irja Marjatta Tuominen, 92 vuoden iässä. Mauri Juhani Anttila, 86. Kalervo Augusti Kanniainen, 85. Ester Annikki Anttonen, 83. Matti Sakari Puustinen, 81. Aila Hannele Palmumaa, 73 vuoden iässä. Jumala, me kiitämme sinua rakkaudestasi, jota olet osoittanut näille siunatuille, ja siitä hyvyydestä, jota hänen kauttaan annoit. Ole lähellä omaisia heidän kaipauksissaan ja lohduta jälleen näkemisen toivolla. Minä oven suljin kai viimeisen kerran
ja karistin nää pölyt pois. Minä jäädyin rannalle punaisen meren, vaikka oli elokuu. Nämä hiekan jyvät, kaikki tässä on sun lapsias, eikä mikään voi meitä erottaa sun rakkaudestas. Et mukasi tarvitse laukkua tai viittaa, minä kuljen sinun kanssasi. Minä annan sinulle ikuisen levon, et koskaan ole koditon. Et koskaan ole koditon. Et koskaan ole koditon. Sinä kuljit edeltäni kivistä tietä, näytit missä on erä. Sinä annoit mun juoda maljasta tuosta, mursit leivän, taivaan ja maan. Kun mun tieni loppuun käy, näytät mulle ikuisen maan. Laulaa taivaan joukot, halleluja, kaikki ylistää. Kaikki ylistävät Jumalaa. Rakas Jumala, kiitos, että olet luvannut kuulla meitä aina. Näet, että rukouksemme on vajavaista ja uskomme usein heikkoa. Kiitos, että saamme silti päivittäin lähestyä sinua, luottaen, että sinä autat. Me pyydämme rukousta lapsen lapselle ja viisautta hänen äidilleen tehdä oikeita ratkaisuja perheen hyvinvoinnin puolesta. Ole sairaan läheisen tukena ja turvana. Tapahtukoon sinun tahtosi hänen elämässään. Me rukoilemme tulevien työtehtävien puolesta. Anna voimaa hakea töitä. Avaa oikeat ovet. Isä, näet, että tämäkin on monen rukous. Me olemme näiden kivien myötä myös pyytäneet monille apua työnhakuun, huojennusta taloushuoliin, johdatusta. Siunaa erityisesti nuoria, jotka kyselevät ja etsivät paikkaansa. Me rukoilemme luonnon puolesta ja kiitämme lemmikeistämme. Me rukoilemme niiden puolesta, jotka tänään ovat masentuneita, joiden kärsimys tuntuu liian suurelta. Isä, auta ja kanna. Me kiitämme läheisistämme, kaikista niistä ihmisistä, jotka tekevät elämästämme arvokasta ja jotka ovat meidän tukenamme myös silloin, kun meillä on vaikeaa. Näet kaikki nuo kivet ja niihin liittyvät rukoukset. Isä, sinä tiedät kaiken. Me kiitämme niistä, jotka kertovat ja elämällään näyttävät sinun rakkaudestasi. Siunaa nimikko lähettiämme Sanna Suutaria ja
hänen elämäänsä. Kiitos, että me kaikki saamme olla mukana siinä ihmeellisessä tehtävässä, siinä ilosanomassa, joka tälle kärsivälle maailmalle on pojassasi annettu. Jää meitä siunaamaan ja vahvistamaan. Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt siirrymme ehtoollisosioon ja se alkaa tuolla uhrilaululla, joka on Jeesuksen käärin liinat. Sen aikana katan ehtoollisen ja kannetaan uhrilahja eli kolehti. Ja tänään tuo aihe on seurakuntatyö ja teologinen koulutus teemalla evankeliumin sanoma kuuluu kaikille. Ja Suomen lähetysseura on tämän kolehdin välittäjänä. Ja meillä on myös MobilePay-numero, joka on tuolla pääovella tuossa nuottitelineessä. Voit käydä sen kurkkaamassa nyt tai lähtiessä, jos haluat sen kautta osallistua kolehtiin. Ja sanoinko mä jo sen kivan laulun nimen? Jeesuksen käärinliinat. Jeesuksen käärinliinat. Haudasta löytyivät. Hän ei ole enää täällä. Voittanut on kuoleman. Silloin nuo naiset, Johanna, Maria ja muut, kertoivat apostoleille, Herran hauta tyhjä on. Sä kuningasten kuningas oot, Herra kaikki valtias. Sinun lapsinasi laulamme, halleluja kauas kaikukoon. Halleluja kauas kaikukoon. Halleluja kauas kaikukoon. Miehet Emmauksen tiellä ihmettelivät, kun joku muukalainen jakoi matkan kaiken antaen. Jää meidän luoksemme päivä, kääntymässä iltaan jo on. Otti leivän ja viinin, mursi antoi siunaten. Kuningasten kuningas oot, Herra kaikki valtias. Sinun lapsinasi laulamme, halleluja kauas kaikukoon. Halleluja kauas kaikukoon. Halleluja kauas kaikukoon. Niin täyttyi kirjoitukset, profeettojen ennustukset, ikiaikain lupaukset hänen sanassaan. Siis kuule sana tää, ota omaan sydämeen. Isä poikansa ainoa meille antoi elämän. Sä kuningasten kuningas oot, Herra kaikki valtias.
sinun lapsinasi laulamme. Halleluja kauas kaikukoon. Halleluja kauas kaikukoon. Halleluja kauas kaikukoon. Kiittäkäämme Herraa, Jumalaamme. Taivaallinen Isä, kaiken luoja, me muistamme kiitollisina, mitä olet tehnyt puolestamme. Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailman. Hän tuli ihmiseksi, oli yksi meistä, mutta ilman syntiä. Hän täytti tahtosi kaikessa ja suostui kärsimykseen ja kuolemaan lunastaakseen meidät vapaiksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Armollinen Isä, me tahdomme täyttää tämän käskyn ja viettää pyhää ehtoollista poikasi muistoksi ja niin julistaa hänen kuolemaansa, kunnes hän tulee. Me rukoilemme sinua, lähetä pyhä henkesi, niin että luotamme lupaukseen syntien anteeksi antamisesta ja otamme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren pelastukseksemme, kunnes kerran saamme kohdata hänet valtakunnassasi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Amen. Rukoilkaamme nyt yhteen ääneen Isä meidän -rukous. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Sanon ohjeita ehtoollisesta. Kun tulet, ota pikari tuosta pöydältä mukaasi, ja kun olet saanut leivän ja viinin, niin jätä se tänne alttarikaiteelle. Leipämme on gluteenitonta ja viini alkoholitonta. Ja kutsusanat tulevat tuosta alttaritaulusta. Jeesus sanoo: tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Herrani uupunut on, olen vain särkynyt ihminen hauras, sä tiedät sen voimani loppuneet on. Armahda mua, Herrani armahda mua, anna mun näin.
Kahleissa on, mua painaa tekoni, toisille rakkaus puuttuu se elämästä kokonaan. Vapauta mut, Herrani, vapauta mut, voisitko ottaa mun rakkani, kulkea kanssani, osoittaa tehtäväni, kenet minä lähetän. Minä lähetän, kenet, kuka lähtee, kuka lähtee. Kutsunut on. Herrani kutsunut oot, kertomaan kaikille luoduille kauas ja lähelle, kuoleman voittanut oot, maksanut oot, velkani maksanut oot, antanut anteeksi syntini, henkes puolestani lapseksi ottanut oot.
heille. Tulkaa luokseni, hän sanoi heille, levähtäkää yksinäisyyteen, paikkaan hiljaiseen, suojaani, turvaani. Hän sanoi meille, tulkaa luokseni, hän sanoi meille, levähtäkää yksinäisyyteen, paikkaan hiljaiseen, suojaani, turvaani. Tulkaa luokseni, kaikki jotka te työn ja kuorman uuvuttamat olette. Minun vereni, minun ruumiini on vuoksi teidän kaikkien annettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, kätkeköön henkemme, sielumme ja ruumiimme, koko olemuksemme iankaikkiseen elämään. Amen. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Rakas taivaallinen Isä, sinä annoit poikasi uhriksi meidän puolestamme. Me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jossa saamme syntien anteeksiannon, elämän ja autuuden. Pidä meidät Kristuksen omina elämässä ja kuolemassa. Tätä rukoilemme hänen kärsimisensä, kuolemansa ja ylösnousemisensa tähden. Amen. Nouskaamme nyt kajauttamaan ylistyslaulu Tule sydämeeni ja ottamaan vastaan siunaus. Halleluja soikoon.
Herra kaikki valtias. Siunaa koko elämäni, ota luokseen pyhiesi. Taivaan enkelitkin isää kiittävät. Halleluja soikoon, aamenesta aamenneen. Taivaan enkelitkin isää kiittävät. Halleluja soikoon, aamenesta aamenneen. Taivaan enkelitkin isää kiittävät. Halleluja soikoon, aamenesta aamenneen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja loppulaulumme on Jerusalem. Eikä varjoakaan näe. Kysyt, saanko vieresi tulla, siihen jäädä ystäväin. Vaikka maailmasi kaatuu tää, tahdon sulattaa sen kylmän jää. Minä en viireltäsi lähde, sinun vuoksesi, sinun tähden. Isä antoi taivaalle tähden, se oli kirkkaampi kuin ne muut. Sydämesi luottamaan, saat nähdä Messiaan. Kuljimme läpi Syyrian ja Getsemanen yön. Vastaamme tuli niitä, jotka valoa etsivät. Sinun puolesi ja rauhan
pääsiäisen jälkeen koitti päivä uusi. Se kivi oli poissa, hauta tyhjänä löydettiin. Sinä voitit kuoleman, minun herrani. Tule tähän siunaamaan kaikki lapsesi. Sinä voitit kuoleman, minun herrani. Tule tähän siunaamaan kaikki lapsesi. Kiitos, ihanat. Ja kiitos kaikille, jotka olitte tänään palvelutehtävissä. Ja kiitos sinulle, että tulit kirkkoon, sinulle, joka olit siellä netin kautta kirkonmenoissamme mukana. Ja kun joku harmittelee, että en mie päässyt mihinkään, enkä ehtinyt netin ääreenkään, niin se on siellä joku sen viikon tallenteena, niin voi katsella ja osallistua vielä ja lähteä näihin hiljaisen viikon askeleisiin näiden ihanien laulujen myötä. Ja kiirastorstaina täällä illalla on perinteinen kiirastorstain iltamessu kello 18 alkaen. Jylhämessu, joka riisuu lopulta kirkon kaikesta ihanasta. Ei ole meillä sitten enää väriä tuolla alttarilla, vaan puetaan tuon messun loputtua sitten kirkko mustiin ja valmistaudutaan pitkäperjantaihin. Ja silloin kello 10 pitkäperjantai-aamun kirkko ja pääsiäispäivänä sunnuntaina kello 10 sitten. Sitten katsotaan, onko se enkeli lennähtänyt tuolta saarnastuolin piilosta. Näin mä, että toi kurkkii toi toinen meidän kirkon enkeli tuolta kyllä. Vilkuttelee iloisesti meille voimia tähän hiljaiseen viikkoon. Ja sitten sitä reipasta iloa on keskiviikkoaamuna. Silloin käydään koko tämä kärsimysviikon kaari läpi sinne iloa kohti vahvasti, kun tulee pienimmäiset. Mutta sinäkin voit tulla, jos sinulla on aikaa 9.30 keskiviikkoaamuna. Pienten pääsiäiskirkko on kaikille avoin. Myös koulukirkko sitten torstaina 10 on avoin tilaisuus muillekin kuin meidän koululaisille. Tällaista on viikon mittaan täällä kirkossa ja nyt meillä on ne ihanat kahvit katettu. Tule rohkeasti, jos onko joku eka kertaa tänään Jaalan kirkossa, nostappa käpälä rohkeasti pystyyn myös, niin meistä on kiva nähdä ja toivottaa oikein lämpimästi tervetulleeksi tutustumaan kirkkoon lisää. Sinne pääsee tuosta ovesta tuolta vihkiryjyn puolelta sinne seurakuntasalin puolelle ja siellä ne hyvät kahvit on tarjolla. Ja siellä on vapaaehtoinen maksu lähetystyön hyväksi. Me ollaan siinä Sanna Suutarin tukijoukoissa tuolla medialähetystyössä mukana, mutta ei haittaa, jos ei ole semmoista rahaa mukana, niin ilman muuta kahvit on tarjolla kaikille. Vietetään vielä ihanat jatkot siellä. Ja oikein mukavaa palmusunnuntain illan jatkoa sinne teille myös, ketkä olitte netin äärellä. Keittäkäähän tekin nyt jotkut ihanat iltajuomat ja ottakaa tästä mukaan sitä hyvää tunnelmaa sinne omalle iltapalalle. Lähtekäämme nyt rauhassa ja palvelkaamme Herraa ja toinen toisiamme hänen rakkaudestaan iloiten.